No, olen tosiaan Pia Simpanen ja mä asun Espoossa, mutta mä työskentelen täällä Helsingissä Telialla ja mun titteli on tämmöinen hieno kuin Business Development Manager eli liiketoiminnan kehityspäällikkö. Okei. Tuollainen hieno titteli. Käytätkö sitä niin suomenkielistä vai on se aivan asia, että mä oon Business Development Manager? No aika vähän mä käytän mun titteliä missään, että meillä ei töissä ainakaan puhuta ketään titteleillä, että mä en edes tiedä ihmisten titteleitä, että enemmänkin se on ehkä joku, mikä näkyy vaikka LinkedInissä tai CV:ssä. No, sä mainitsitkin sanan diplomi-insinööri. Kerro vähän, että mitä polkua sä oot päätynyt nykyiseen ammattiin? Mä oon valmistunut Aalto-yliopistosta. Aikanaan mä opiskelin siellä bioadaptiivista teknologiaa, työpsykologiaa ja johtamista. Nyt tässä mä nyökkään, mutta ei ole mitään hajua, mitä tarkoittaa. Mikä se bio? Bioadaptiivinen teknologia. No siinä tulee sitten ihmisläheisyyttä. Eli esimerkiksi sydämen tahdistin, kaikenlaiset implantit, ne on bioadaptiivista teknologiaa. Ne toimii yhteistyössä ihmisen kropan kanssa. Mahtavaa. Oliko tämä niin kuin sä oot pienestä ihmisestä asti haaveillut siitä, että pääsit tämmöisten asioiden kanssa työskentelemään? No voi sanoa, että en ole sanonut lapsena, että haluan bioadaptiivisen teknologian diplomi-insinööriksi, en edes tiennyt, että sellaista on. Et oikeastaan, niin kuin mikä minua lapsena kiinnostanut, niin ongelmanratkaisu. Mä olen halunnut salapoliisiksi. Ja sitten mä olen joskus kirjoittanut ystäväkirjaa, että mä haluan esiintyjäksi, vaikka minua jännittää aina esiintyminen ihan kauheasti. Ei muakin. Yes. Silti mä tykkään tästä. Kyllä. Kerro, sä et niin kuin ihan pienestä asti ole tietänyt, että se on just bioadaptiivinen, mikä se oli, Teknologia. teknologia, mikä vie sitten jossain vaiheessa mennessä. Mutta varmaan sulla oli jo niin kuin, ehkä alakoulussa, yläkoulussa oli jo jotain semmoisia lempiaineita, vaikka, mitkä on vähän määritellyt sitä polkua. No on ehkä vähän, että kyllä mä oon matematiikasta kuitenkin tykännyt aika paljon. Mun mielestä matematiikka on just sitä ongelmanratkaisua, mikä mua kiinnostaa. Ja mä oon lukiossa, mä luin sitten pitkän matematiikan ja pitkän fysiikan, tämmöinen perinteinen, että mä en halunnut sulkea mitään ovia pois, kun mä en ihan vielä tiennyt, että mitä mä haluaisin sitten tehdä lukion jälkeen. Mutta mä oon lukenut myös pitkän psykologian, kun se ihminen kiinnostaa mua, ja biologiaa mä oon lukenut ja historiaa, että mä oon aina vähän kaikki kiinnostanut. Ei ole mitään sellaista yksittäistä yhtä asiaa. No, tuollaiselle ihmiselle, jota selvästi niin kiinnostaa monet asiat ja on ilmeisesti vahvuuksiakin monessa, jos kerta pitkän psykologian ja pitkän matematiikankin lukenut samaan aikaan, niin oliko sinulle vaikea kuitenkin valita, että mikä se olisi se polku? Haitse vaikka moneen kouluun tai kävitse kokeilemassa jotain eri polkuja? No ei se sitten loppujen lopuksi ollutkaan niin vaikeaa. Et sitten kun mä rupesin lukiossa miettimään, että no mitä mä ehkä sitten haluaisin opiskella, ja kyllä mä pohdiskelin siis myös lääketiedettä ja sitä psykologiaa ja muita, mutta sitten kun mä tutustuin siihen, että mitä kaikkea siellä, no se oli silloin alun perin nimeltään tekninen korkeakoulu, niin mitä siellä voi opiskella, sitten mä huomasin, että no siellä voi opiskella just vaikka työpsykologiaa ja tätä johtamista ja monennäköisiä aiheita, missä pystyy yhdistämään ihmistä ja teknologiaa. Eli mä voin hyödyntää sitä, että mä kuitenkin tykkään matematiikasta, mutta myös sitä, että mua kiinnostaa ihmiset. Niin mä ajattelin, että se on aika semmoinen monipuolinen tutkinto sitten, eikä rajaa mitään poiskaan. Silloin kun sä olit selvästi jo nuoresta asti hyvä koulussa ja kiinnostunut kouluaineesta, niin oliko sulla jotain harrastuksia koulun ulkopuolella? Oli mulla elämää onneksi Oliko sinulla jotain harrastuksia? Oli, joo. Mä olin tosi pitkään partiossa. Et silloin yläkoululaisena mä olin vartijanjohtajana ja musta oli hirveän kivaa silloin, kun pääsi ohjaamaan ja opettamaan nuorempia. Siitä mä tykkäsin. Ja sitten ihme kyllä, mä myös harrastin telinevoimistelua yläkoulussa, vaikka mä en ikinä ollut mikään maailman notkein ihminen. Ja sitten musiikki on mulle aina tosi tärkeää. Mä oon soittanut pianoa, mutta erityisesti mä oon tykännyt ihan siitä musiikin kuuntelemisesta ja keikoilla käymisestä. Ja sitten lukeminen on mulla ollut aina elämässä. Mä luen tosi paljon kirjoja. Kerro sun lempibändi ja sun lempikirja. Lempibändi on, se on edelleen Tehmisiä kotiin. Kova, tosi hyvä. Lempiartisti on David Bowie. Okei. Sekin on pakko mainita. Ja nuoret katsovat silleen, että en ole koskaan kuullut. Just näin, just näin. Mutta hei, Tehmisiä kotiin keikkailee edelleen, kun korona loppuu. Totta, comebackin. Eli vielä voi päästä keikalle. Joo, David Bowie ei keikkaile. Lempikirja. Lempikirja. Oh, tää on ihan tosi vaikea, niitä on niin monia. No yksi, mikä on tehnyt tosi ison vaikutuksen nyt viime vuosina, on semmoinen kuin Rebecca Makkain Great Believers. Okei. On enemmän semmoisia Harry Potter. No meinasin sanoa Harry Potter. Meinasin mä ajattelin, että mä en voi sanoa sitä. No,
Minä hoidin sen pois alta. Hyvä. Meillä on varmasti linjoilla myös Harry Potter-faneja. Muistakaa, rakkaat katsojat, että voitte laittaa tosiaan myös Pialle kysymyksiä, mitä teille tulee mieleen, mitä te haluatte tietää hänen polustaan ja hänen matkastaan, niin antaa tulla vaan. No kerro vähän siitä, että missä sä oot nykyään. Joo. Mä oon ollut nyt vähän yli puoli vuotta Telialla töissä. Ja siellä mä oon siis liiketoiminnan kehityspäällikkö, ja mitä se tarkoittaa konkreettisesti, niin mikä on kyllä. Peruspäivä? Sulle? Kyllä, peruspäivä on siis täynnä palavereja, kaikenlaisia palavereja. Ja, no esimerkiksi mitä mä oon nyt syksyllä tehnyt tosi paljon, niin mun yksi työtehtävä on johtamisen kehittäminen. Okay. Niin mä oon pitänyt työpajoja liittyen johtamisen kehittämiseen. Mä uskon siihen, että mun tehtävänä ei ole antaa valmiita ratkaisuja ihmisille, vaan voidaan yhdessä työstä, yhdessä rakentaa sitä, että mitä me halutaan saada aikaan. Yeah. Ja sitten mä oon toiminut muutostukena. Meillä on yksi tosi iso muutosprojekti meneillään, niin siinä mä vastaan siitä, että miten ihmiset pääsee sen muutoksen yli ja miten ihmiset voi osallistua siihen muutokseen. Mm. Eli siinäkin ihmiset tulee vahvasti esillä. No kerro vähän, kun elämme niin erikoista aikaa ja ollaan eletty tässä kohta kahden vuoden ajan, että ihmiset ei ole päässyt fyysisesti välttämättä työskentelemään yhdessä. Onko näitä mainitsemiasi asioita ollut vaikea toteuttaa nyt, kun kaikki tapahtuu etään? No, ainahan se olisi paljon kivempaa pystyä olemaan ihmisten kanssa kasvotusten ja keskustella, ja mä saan energiaa muista ihmisistä tosi paljon, mutta sitten kun on pitänyt tehdä etänä, niin sitä ollaan tehty, ja siinäkin on pystynyt oppimaan aika hyvin, että miten voidaan vaikka Teamsin tai Zoomin kautta vetää niitä työpajoja, voidaan hyödyntää erinäköisiä työkaluja ja muita, niin kyllä siihen on sitten tottunut. Kyllä, ja just näin. Ja esimerkiksi tämäkin tilaisuus on näin hienosti hoitunut, niin kuin koko ympäri Suomen täällä on meille nyt katsojia, ettei tarvinnut teitä bussilastiaittain tuoda tänne Helsinkiin, vaan me voidaan kaikki saada samaan tilaan tälleen virtuaalisesti. No aiemmin sä oot ollut töissä Teknologiateollisuus ry:ssä, jossa sun tehtävä oli innostaa naisia teknologiaa. Tämä oli muun muassa sun yksi työkuva. Sä oot myös yksi Women in Tech-verkoston perustajista. Kerro vähän, että mikä on siis Women in Tech? Ja Women in Tech on Suomen organisaatioverkosto, jonka tavoitteena on tosiaan rohkaista naisia teknologia-alalle ja myös tukea niitä naisia, jotka on jo tehnyt sen valinnan, että haluaa opiskella teknologia-alaa tai olla töissä. Ja kaikki lähti liikkeelle semmoisesta yksittäisestä tapahtumasta, joka me järkättiin ja ajateltiin silleen, että no kokeillaan, tulisiko osallistuja, jos tämmöinen Women in Tech-foorumi järjestetään. Ja niitä osallistujia tuli paljon enemmän kuin me oltiin kuviteltukaan, että voisi tulla. Joten me jatkettiin sitä tapahtumaa ja tehtiin lopulta muutamia pienempiäkin tilaisuuksia. Yhtäkkiä meillä olikin verkosto perustettuna. Ja nyt me ollaan toimittu jo monta vuotta sitten ja moni suomalainen ja kansainvälinen yritys on meidän jäsen. Kerro vähän, että minkälaisia ne tapahtumat olisivat ihan. Mikä se ensimmäinen tapahtuma oli? Joo. No, se oli sellainen tapahtuma, missä oli sekä meidän jäsenyrityksistä, eli teknologiayrityksiä, että sitten muista organisaatioista puhujia ihan kertomassa siitä, että mitä vaikka tällä hetkellä tehdään teknologiasaralla tai mitä tulevaisuus tuo tullessaan, tai siellä oli myös työpajoja ja kaiken näköisiä aiheisiin liittyen, työelämään teknologiaan liittyen, erilaisia puhujia. Ja sitten meillä on niitä pienempiä tilaisuuksia, sellaisia aamukahvitilaisuuksia ollut, missä sitten päästään käsittelemään aika pienempää teemaa sen yhden tunnin ajan. Yllättikö sut, kun te lähditte tätä perustamaan tätä verkostoa, niin yllättikö sut, että miten paljon kiinnostusta se herää? No kyllä se yllätti, koska mä oon itse tehnyt tämän aiheen parissa töitä myös opiskeluaikoina, ja moni on tehnyt jo paljon enemmän kuin kauemminkin kuin minä. Että vieläkin on niin paljon tarvetta, ja tämä tapahtuma oli vuonna 2013, ja nämä tapahtumat on vaan kasvanut tästä, eli kiinnostus koko ajan vaan kasvaa. Tämä on sellainen teema, jonka eteen pitää selvästi vieläkin tehdä paljon töitä. Kerro sitten meille kaikille, että miksi nimenomaan teknologia-alalle tarvitaan lisää naisia? No, teknologiahan on meillä kaikkialla. Kukaan tuskin pysähtyy joka päivä miettimään, että mitä kaikkea teknologiaa nyt täälläkin näkyy, mutta tässä meidän huoneessakin on vaikka joka paikassa hyödynnetään teknologiaa. Eli se on sellainen asia, joka näkyy meillä kaikilla arjessa tosi vahvasti, mutta se on myös asia, jolla voidaan ratkoa kaikkia maailman isoja haasteitakin. Niin eikö se ole vähän hölmöä, jos vaan sellainen tosi yksipuoleinen joukko on vaikka suunnittelemassa niitä meidän arkeen helpottavia asioita tai ratkomassa niitä isoja päätöksiä, mitä pitää tehdä maailmassa? Et mä koen, että mitä enemmän on erilaisia ihmisiä tekemässä päätöksiä tai suunnittelemassa tuotteita, niin sitä parempia niistä tulee. Et siitähän on kaikennäköisiä kauhukuvia, vaikka tai ei kauhukuvia, vaan tarinoita vaikka siitä, miten autot on suunniteltu erityisesti mieskeholle. Ne on paljon turvallisempia miehillä.
Mutta se, että miksi puhutaan siitä, että miksi naisia lisää, niin naisia tällä hetkellä on vieläkin paljon paljon vähemmän kuin miehiä teknologia-alalla. Ja se on semmoinen ehkä ensiaskel, sitä on helppo mitata, että kuinka paljon jossakin yrityksessä vaikka on naisia ja miehiä. Ja kun sitä voidaan mitata, voidaan tehdä tavoitteita, ja sitten voidaan katsoa, että päästäänkö sinne tavoitteisiin. Mutta pikkuhiljaa enemmän ja enemmän puhutaan myös muunkinlaista monimuotoisuudesta, mitä voi olla vaikeampaa vaan mitata vielä. Mutta sekin on tärkeää, että olisi niin kuin eri tavoilla erilaisia ihmisiä, ei vain sukupuolelta erilaisia. Juuri näin, että siellä on ainoa asia, missä halutaan just näin työyhteisöä moninaisimmaksi. Sä oot puhunut mielikuvapuimusta. Kerro vähän, mitä tarkoittaa mielikuvapuimusta. No se on ihan tutkittu asia, että monilla nuorilla saattaa olla vähän sellainen niin kuin väärä käsitys jopa teknologia-alasta. Et saattaa ajatella vaikka, että se on tosi yksinäistä puurtamista ja hirveän tylsää. Sitten taas teknologia-alalla olevat on sanonut, että se voi olla juurikin sitä ihmisläheistä, että pääsee tekemään niin kuin tosi kiinnostavia asioita ja tiimien kanssa. Eli voidaan ajatella, että siinä on vähän niin kuin kuilu sen mielikuvan ja todellisuuden välillä. No kerro sitten niin konkreettisesti, miten tämä tapahtuu, jos me halutaan teknologia-alalle lisää naisia, jos me halutaan, että ne mielikuvat on jo nuoresta pitäen lähempänä niin kuin realismia, niin pitääkö meidän mennä siis peruskouluihin kertomaan teknologia-alasta? Miten se tehdään konkreettisesti, että me tehdään alasta houkuttelevaa? Kyllä. Kyllä, jos pitäisi aloittaa jopa niin kuin mahdollisimman nuorena, okay. Että esimerkiksi peruskoulussa, että kun peruskouluissa päästään vaikka käymään teknologia-alan korkeakoulussa tai työpaikoilla ja kuullaan, mitä siellä tehdään ja nähdään erilaisia roolimalleja. Se on todella tärkeää, että voi nähdä, että teknologia-alalla on tosi erilaisia ihmisiä töissä, että ei tarvitse ajatella, että mun pitää olla tietynlainen, jotta mä voin vaikka opiskella teknologia-alaa. Että olisi mahdollisuus kiinnostua siitä alasta, päästä ehkä käytännössä kokeilemaan jollakin projektitöillä, että mitä se voisi olla ja kuulla lisää. Ja varmaan tämän tyyppistä työtä te teette just Women in Techille. Women in Tech keskittyy erityisesti työelämässä oleviin ja naiset, jotka opiskelee siellä, mutta sitten on paljon muita toimijoita, kuten vaikka Teknologiateollisuus ry, joka nyt meidät on kutsunut tänne, nämä, jotka tekee sitten peruskoululaisten kanssa, yläkoululaisten ja lukiolaisten kanssa hommia. Kyllä, ja tärkeää työtä tekeekin. Saat pitää tämmöisen niin kuin hyvän mainospuheen kaikille, jotka siellä miettii, että olisiko teknologia-ala juuri heitä varten. Niin kehu nyt vähän, miksi teknologia-ala on sun mielestä niin antoisa? Mun mielestä teknologia-ala on tosi antoisaa, koska pääsee tekemään semmoista työtä, minkä mä ainakin itse koen tosi merkitykselliseksi. Eli pääsee vaikuttamaan, jos haluaa miettiä niitä vaikka niitä arjen tekoja, niin miten arki voisi olla helpompaa, mutta pääsee myös miettimään, että miten vaikka ratkaistaan se, että luonnonvarat vähenee tällä hetkellä ja on ilmastonmuutosta ja on paljon sellaisia isoja haasteita maailmassa. Tai jos on kiinnostunut ihmisistä ja haluaa vaikka miettiä, että miten voidaan ihmisen terveyttä edistää, mennä vaikka niitä implantteja suunnittelemaan. Ja mulle on jotenkin tosi tärkeää se, että pääsee tekemään sellaista työtä myös, jolla on jotain vaikutuksia, jotain näkyviä vaikutuksia. Ja mä koen, että teknologia-ala on yksi sellainen mahdollisuus, missä on tosi paljon, voi tehdä niin kuin näkyviä vaikutuksia. Ja mitä mä oon viimeaikaisia tutkimuksia lukenut ja selvityksiä nähnyt, niin itse asiassa nykynuorille tuon työn merkityksellisyys on varmaankin niin kuin tärkeämpää kuin koskaan. Että nykyään se vaikka alan palkkaus ei ole se kaikista tärkeä asia, vaan että ihmiset saa tehdä työtä, josta he ajattelevat, että on oikeasti merkitystä ja näkevät sen vaikutukset. Niin, sen takiakin erittäin hyvä puheenvuoro. No, kerropa taas sitten kuitenkin heille, jotka miettii, että niin kuin jännittää se ala tai että onko se just heitä varten, niin mitä sanoisit niin kuin semmoisia kannustuspuheita sille, jotka miettii sitä, että onko se kuitenkaan heitä varten. Jos, esimerkiksi mä tiedän itse, että jos mä olisin vaikka 15-vuotiaana kuunnellut, mä olisin silleen, että no vitsi, kun toi matematiikka ei ole se mun vahvuus, että ehkä musta ei ole siihen. Sä itse just kerroit, että sä oot aina esimerkiksi ollut tosi hyvä ongelmanratkaisu, koska matematiikka, fysiikka oli sulle luonnollisia asioita, mutta ei se varmaan ole se ainoa edellytys siihen alaan. Ei. No jos mä mietin tätä kysymystä niin kuin se uskalluksen kautta, niin mun mielestä sen ei edes tarvitsisi olla uskalluskysymys, vaan enemmänkin se, että miettii, että niin kuin, mistä on hyvä tai mikä kiinnostaa, ottaa, selvittää asioita, niin kuin, hakee tietoa paljon, kyselee muilta vaikka, että mitä niin kuin, niitä mun vahvuuksia on. Ja sen ei tarvitse olla se, että koska mä oon hyvä matematiikassa, niin teknologialla voisi kiinnostaa, vaan se voisi olla vaikka se, että mä oon hyvä keksimään, mä oon tosi luova ihminen. Se voi olla yksi sellainen tekijä. Että sitten se uskallus on ehkä enemmän sitä,
niin mä koen, että no, jos jännittää kauheasti ja pyydetään vaikka tämmöiseen tilaisuuteen puhumaan, niin lähdetkö, niin siinä on mun vinkki aina se, että vastaa kyllä ja panikoi myöhemmin. Niin just. Eli mietitään sitten myöhemmin, että miten se hoidetaan. Just näin, just näin. Että jos joku asia kiinnostaa, niin ei kannata miettiä, että mikä se numero on matematiikassa. Sitten vaan tekee töitä. Kyllä se onnistuu. Sun nykyisessäkin työyhteisössä on varmaan hyvin eri koulutustaustoja ihmisiä. Kerro vähän, että mistä, mitä reittejä sinne on päädytty. Joo, on siis tosi erilaisia. Että vastaavassa hommassa, mitä mäkin teen, niin on yksi, joka on opiskellut enemmän niin kuin ihmisten valmentamista ja yksi, joka on opiskellut viestintää. Ja se on musta tosi hienoa, että voi tehdä tämmöistä työtä, mitä mä teen erilaisilla taustoilla. Ja sitten siellä on paljon kaupalliselta puolelta totta kai. Telia kuitenkin niin kun myydään liittymiä, mikä on varmaan se niin kun yksittäiselle ihmiselle se näkyvä puoli. Rakennetaan 5G-verkkoja ja siellä on teknologia-alalta paljon ihmisiä myös. Eli hyvin montaa polkua pääsee työskentelemään samoihin työyhteisöihin. Kyllä. Mä itse puhun paljon nuorten kanssa jotenkin haaveen merkityksestä ja siitä, että ihmisillä saa ja pitäisi olla paljon unelmia. Että niiden kaikki ei tarvitse siis todellakaan toteutua, mutta se on vaan niin kuin tosi tärkeä motivaattori. No mä haluaisin seuraavaksi tuonne, tai toi olisi tosi kiva, tai olisi ihana päästä työskentelemään ton tyyppisten ihmisten kanssa. Ja mä korostan aina sitä, että se haaveilu ei ole pelkästään niin kuin nuorten yksinoikeus. Meidänkin ikäiset ihmiset saa haaveilla. Mistä sä haaveilet? Mitä unelmia sulla tällä hetkellä on? No liittyen työelämään, niin mulla ei ole ikinä oikein ollut semmoista tiettyä, että mä tiedän, että mä haluan vaikka 5 vuoden päästä just tonne, tai mistä mä sillä tavalla haaveilisin, että mä haaveilen enemmän siitä työn luonteesta, ja mä haaveilen siitä, että mä saan jatkossakin tehdä semmoista työtä, jossa mä koen, että se on mulle tärkeää, että mä saan semmoisia onnistumisen kokemuksia, että on riittävästi haasteita. Että mulla ei ole vielä nyt mitään hajoa, mitä mä vaikka seuraavaksi tuun tekemään, mutta mä uskon siihen, että se on jotain tosi kiinnostavaa, koska mä voin itse vaikuttaa siihen kuitenkin. Ja mä voin niin kun, se voi olla vähän semmoista sattumankin kauppaa välillä, että mihin sitä päätyy. No, mutta onpa hyvät sanottua ääneen, koska varmasti moni meidän katsojistakin on vaikea vielä nuorena tietää, että missä on 5 vuoden päästä. Ja se saattaa monia pelottaa ja aiheuttaa huolta, että mun pitäisi tietää, mitä mä teen 5 tai 10 vuoden päästä. Mutta tosikin sä sanoit sanan sattumaan kautta päätynyt, niin se on tosi tärkeää. Me molemmat ollaan, ainakin tämän lyhyen haastelun perusteella mulla tulee olla, että sä oot sattumalta päätynyt siihen, mitä sä teet. Mä oon ainakin sattumalta päätynyt niihin juttuihin, mitä mä teen. Ja se ei ole pelon asia, vaan se on nimenomaan hienoa, että ei oikeastaan vielä tiedä, mitä vaikka 5 vuoden päästä pääsee tekemään. Just näin. Tässä vaiheessa olisi kiva kuulla, jos meillä on tullut joku kysymys yleisöltä. Minulle toimitetaan kysymyslappu. Kiitos paljon. Ai että, täällä on hyviä kysymyksiä. No, tämä ensimmäinen mennään vähän aiheen ohi. Mä kannustan myös kysymään aiheen ohi. Kerro sun lempi koirarotu. Oletko koira ihmisiä? No. Olen. Hyvä. Olen. Parson Russellin terrieri. Sulla itselläs vai? Mulla on. Mulla on 2-vuotias Paavo. Oi, Paavo. Paavo. Voi Paavo. Herkkui Paavolle. Paavo varmasti katsoo sitä. Paavo varmasti. Kommentoi ja like ja subscribe vaan, vai mitä ne nykykoiset tekee. Joo, just näin. Okei, okay. Oi, että ihana Paavo. No mut sitten tässä on vähän enemmän ehkä päivän teemaan liittyen kysymys. Oliko sun koulukavereissa, opiskelukavereissa muita naisia? Kyllä oli, joo. Siis mä opiskelin elektroniikkaa, niin elektroniikka siellä tutkinto-ohjelmassa niin oli vähemmän naisia kuin miehiä. Minkälainen niin suke suuri? Sanoisin, että ehkä noin 1/4 okay. oli naisia. Mutta sitten ne naiset, ketkä siellä oli, niin oli tosi aktiivisia myös opiskelijaelämässä ja sitten se ehkä vähän tasottu enemmän, että sitten mun kaveripiirissä oli molempia tosi paljon ja okay. on edelleenkin, että ne ystävyyssuhteet on kyllä säilynyt. No, se on tärkeää. Ja liittyy just tähän verkostoitumiseen, vaikka se ei olisikaan mikään virallinen verkosto, niin se on kuitenkin se ystävyysporukka, että rakentaa sitä kyllä. verkkoa. Erittäin hyvä kysymys on tuohon seuraavakin. Oliko jonkinnäköisiä ennakkoluuleja, mitä kohtasit naisena teknologia-alan opiskelijana? No siis kyllä kohtasin, että mun omassa perheessä ei ikinä ollut mitään ennakkoluuloja, että mun vanhemmat kannusti mua kyllä aina opiskelemaan sitä, mikä mua kiinnostaa ja kannusti opiskelemaan matematiikkaa ja fysiikkaa ihan siinä, missä poikiakin kannustetaan, mutta kyllä silloin kun mä vaikka kerroin, että mä oon hakenut sinne tekniseen korkeakouluun opiskelemaan, niin kyllä yksi sukulainen esimerkiksi sanoi mulle, että miksi sä menet sinne, kun siellä on vaan miehiä. Ja itse mä en ole ajatellut sitä asiaa sillä tavalla, että voisiko mä mennä opiskelemaan jotakin, koska siellä on enemmän miehiä. Mä mietin sitä enemmän siltä kannalta, mitä mä haluaisin.
opiskella. Ja mä halusin teekkariksi. Se oli myös yksi semmoinen. Ja myös teknillisessä korkeakoulussa niin oli varmaan vähemmän naisopiskelijoita kuin miesopiskelijoita, mutta eikö se ole menossa koko ajan parempaan suuntaan? On se koko ajan menossa, joo, parempaan suuntaan. Että riippuu vähän siitä alastakin, että siellä vaikka kemian tekniikkaa, niin siellä on ollut aina vähän enemmän kuitenkin naisia kuin monilla muilla aloilla. Tai vaikka toi, just toi se bioadaptiivinen teknologia, niin sitten taas siinä niin oli kyllä aika paljon naisia myös. No, nyt puhuttiin opinnoista ja niihin liittyvistä ennakkoluuloista, miten nykyisessä työelämässä, niin huomatko, että siellä olisi jonkinnäköisiä lasikattoja, mitä pyrit riippumaan? No kyllä niitä varmasti on, vaikka niitä kaikki ei kohtaa. Ja ehkä se, mistä me vähän aikaisemmin puhuttiin, se kaikenlainen monimuotoisuus, niin mun mielestä se on tosi tärkeää, että me kiinnitään huomioon siihen, että meidän työyhteisöt olisi monimuotoisempia ja että siellä olisi sellainen osallistava kulttuuri, että kaikki voisi oikeasti, niin kuin saisi olla oma itsensä siellä. Niin semmoisia asioiden edistäminen mun mielestä on tärkeää ja edelleen pitää tehdä paljon töitä. Ja mä oon onnekas siinä mielessä, että tässä mun nykyisessäkin työssä mä pääsen edistämään näitä asioita edelleen ja pääsen muun muassa valmentamaan ihmisiä liittyen osallistaviin rekrytointikäytäntöihin. Että miten voidaan rekrytointivaiheessa kiinnittää huomioon siihen, että ei aina valita sitä, joka tuntuu itselle niin kuin hyvältä ja samanlainen kuin minä. Miettäisi vähän laajemmin sitä asiaa. Kerro vähän lisää tästä, toi oli kiinnostavaa. Eli miten sitä rekrytointiprosessia, mikä on toiminut aina samalla tavalla, miten sitä pystyy? Esimerkiksi se, että kiinnitetään huomioon siihen, että millaisia normeja on. Et meillä on tosi paljon normeja vaikka liittyen siihen, no vaikka tähän sukupuoleen liittyen, että mikä nyt on semmoinen, mikä olisi naiselle sopivaa tai mikä olisi miehelle sopivaa, millainen käytös vaikka tai millaiset opiskelijavalinnat olisi sopivia. Ja me edelleenkin puhutaan herkästi vaikka johtajista ja naisjohtajista. Niin. Eli ikään kuin se, että mies on johtaja, on normi, mutta sitten kun puhutaan naisista, niin se onkin naisjohtaja. Ja sama voi olla vaikka miessairaanhoitaja ja sairaanhoitaja. Eli tämmöisiä pitäisi tästä purkamaan. Ja nämä on tosi usein semmoisia kielellisiä, vaikka kuvitukseenkin liittyviä, että millaisiin ammatteihin laitetaan nainen ja millaisiin mies vaikka. Ja kielellä on ihan hirvittävän suuri merkitys. On. Sillä on valtaa, että itsekin minulla on luokanopettajatausta ja välillä kun on törmännyt johonkin tosi tosi vanhoihin oppikirjoihin, se on just sitä, että tiedätkö, ihan ykkös-kakkosluokkalaisille ei onneksi enää, mutta joskus aiemmin oli silleen, että kun opetellaan vaikka lukemaan, niin lauset oli silleen, että mies menee töihin, mies ajaa autoa, nainen tekee ruokaa, niin kuin, että tosi sukupuolittuneita ilmaisuja ja termejä, mitkä kuitenkin muokkaa meidän mielikuvia missäkin aiemmin. Kyllä, kyllä. Ja vaikka yksi sellainen konkreettinen esimerkki, siihen on nyt tullut muutos, mä oon huomannut, mutta Google Translator. Että Suomestahan on tämä sukupuolineutraali hän-termi, mutta jos on kirjoittanut aiemmin sinne, vaikka hän on insinööri, niin sekään sen he's an engineer. Okay. Se oli hauska testailla erilaisilla tämmöisillä, mutta nyt sinne on tullut se, että ainakin kun kokeilin tuossa pari viikkoa sitten, niin nyt tulee he's an engineer ja sitten tulee vaihtoehdoksi myös she's an engineer, eli tarjoaa molempia. Okay, okay. Ja on tärkeitä. No, on todella tärkeitä, onpa, eihän tuommoista ole niinku käynyt mielessäkään, että niin. Sitten kun ne ei käy mielessä, niin alitajuisesti ne muokkaaminen. Juuri näin. Erittäin hyvä kysymys oli vielä täällä, jonka haluan nostaa esille. Roolimalleista kysytään. Onko sulla ollut tai on nykyään roolimalli, idoleja? No mun idolit menee sinne musiikkimaailmaan tosi vahvasti. Ehkä sellainen niin kuin yhdistävä tekijä on se, että mä ihailen sitä, jos ihminen uskaltaa olla oma itsensä. Vaikka David Bowie, joka oli, hän oli niin kuin todella räiskyvä ja värikäs ja oman tiensä kulkija, ei häpeily oikein mitään. Ehkä sitten suomalaisista vaikka Tuve Jansson oli myös samanlainen, että hän teki mitä hän halusi. Ja mun mielestä se on tosi hienoa. Se on aika hyvä roolimalli valitsit. Tähän loppuun vielä, jos sä olisit katsomassa tätä lähetystä 15-16-vuotiaana Piana, niin mitä sä haluaisit sanoa hänelle? No mä haluaisin sanoa, että se ei ole mikään ihme, jos sä vielä tiedät, että mikä sä haluat olla isona, kun et sä vieläkään tiedä sitä ja sun ei tarvitse tietää. Että kaikki se, mitä sä teet elämässä, niin se voi johtaa sua mielenkiintoisiin seikkailuihin, että hyväksy ne ja luota ittees. Ja et ehkä usko sitä, mutta sulla tosiaan on vieläkin Apulan nää tehosekottimen keikoille liput. Erittäin hyvin sanottu.